tässä osassa me avataan tää. Ja sitten tässä me avataan tää juttu. Tää joku ihme kapseli. Mä oon unohtanut taas mitä siellä on. Sä et tee sitä. Mih pois, äiti? Okei. Okay. No joo, tosi häiriötä, mutta... Nyt avaamaan! Näin, tää on saatu helpolla. Te olla auki. Näin. Muita nyt tää. Avaamaan. Tätä. Avataan. Oho, sepä no oli helppoa. Nyt laitetaan tää tänne sivuun. Ja nyt avataan tätä, kumpaahan niistä avataan. Ja kaikki on jostakin siis niin nopeita avauksessa. Mä vaan tajua. Mä en vaan tajua. Mä katson listasta, jos löytyy vinkkiä. Tuolla on lasit. Samanlaiset lasit kuin tuolla. Joo. Lausikseen. Mikä toikin on? Ja. Joo. Tästä voi kestää vähän kauan avaamisessa. Katsotaan. Avataan nyt tällä tahdilla. Oho! Näin nopeasti ne aukeaa aina. Helppoa kuin mikä. Otetaan vaan nää kengät. Näin. Kaikki on kasassa. Enää tää. Otan vähän nopeet tahtiin. Näin. Ja nyt avataan tää. Wow. Ja. Puhutaan. No, hieno. Ja tästä tuli tämmönen. Tää oli se hieno viimeinen osa. Ja näkemiin! Mä en vielä näytä mun tyypit. Haluatteko te nähdä monia loonnukeja? Mä näytän! Mä olen minä pommiin! 1, 2, 3, 4, 5! Minun nuo hienot äänet haseet. Kukaan ei kiitä sua! Niin ei kiitä! Mitä? Mähän keksin tän koko sarjan! Mä lähden pois. Näkemiin!